lukeminen kannattaa sen takia, että susta tulee paljon fiksumpi ja paljon ymmärtäväisempi ihminen. Kirjat kuitenkin antaa tosi paljon vertaistukea, niin tarinoiden kautta pystyy ihminen ikään kuin samaistumaan erilaisiin kohtaloihin, niin mun mielestä kirjamessuilla on sen takia erittäin ihana käydä. Messuilla saa kerralla niin laajan kattauksen kaikenlaista nykykirjallisuutta ja voi kuunnella kirjailijoita, jotka kertoo työstään.